Muistatko, millaista meillä oli? Muistan. Me oltiin onnellisia. Kai sä oot tulos sillalla. Mä tiiin. No, mutta Lisbekin tulee. Bisse. Naisi. Aurinko. Aamen. Mitä sä oot ajatellut tehdä lomalla? Meillä olisi suunnitelmassa mennä rannikolle ja siellä saareen. Ja jos sä viittisit lähteä mukaan. Tapahtunut. Luuletko sä, että sä voit vaan jättää mut yksin?